se marraskuussa 1984, kun eräs vaasalainen henkilö nimeltä Leif Wik soitti minulle ja kysyi, että olisiko meillä kiinnostusta lähteä mukaan häntä vähän helppaamaan. Ja hän kertoi kalustostansa ynnä muuta. Hänellä oli silloin hankittu eräs Thomas Lindströmin ajama 240-sarjan turboauto, joka liikkui varsin hyvin ja oli entinen ja voittoautokin. Parasta kalustoa. Me tavattiin ja lähdettiin tietyssä mielin mukaan tähän tällaiseen sponssihankkeeseen. Tervetuloa seuraamaan Volvo-tiimin mukana vuoden 1987 rata-autoilun A-ryhmän SM-sarjaa. Kun Volvo päätti lähteä tänä vuonna voimakkaasti mukaan rata-autoiluun, tehtiin heti selväksi, että se mitä tehdään, tehdään kunnolla. Niinpä tiimillä on 3 kuvankaunista Volvoa, joista nopeimman on saanut 33-vuotias vaasalainen, kolminkertainen Suomenmestari Leif Wik. Tiimin toinen kuljettaja on 44-vuotias viisinkertainen rata-autoilun Suomenmestari Juhani Koskinen Laihialta. Kolmatta Volvoa ajaa 28-vuotias alajärveläinen Heikki Salmenautio, jolla on jo taskussaan 3 Suomenmestaruutta radoilta. Tämän huipputiimin tallipäällikkönä toimii Volvo-auton markkinointipäällikkö Martti Haal. Huhtikuun 21. päivänä Volvo-auto järjesti lehdistölle tilaisuuden tutustua tiimin kilpakalustoon. Samalla kertaa tarjoutui mahdollisuus koeajaa Volvon turvallinen henkilöautomallisto. Paikalla olivat myös sponsoreiden edustajat kertomassa lehdistölle yhteistyöstä Volvo-tiimin kanssa. Alkuun heti kiitos teille volvoistit siitä, että olette hyväksyneet meidät unionilaiset mukaan tähän. Me olemme siitä hyvin ylpeitä. Meillä on unioneilyssä pitkät perinteet autourheilun kanssa, onhan nämä toimialat, jos ei rinnakkain, niin melkeinpä sisäkkäin. Ja me olemme olleet suurajoissa mukana jo pitkään. Hankirallissa oltiin mukana, olemme edelleen. Keke 2 vuonna järjesti joukkoineen tähtien kisoja tuolla ja näin poispäin. Näitä on turha luetella. Joka tapauksessa haluan tuoda julki, että autourheilu sekä kilpaurheilu että tavallisille suomalaisille tarkoitetut suunnistus ja muut ajot ovat hyvin lähellä meitä bensakauppiaita, niin kuin me tapaamme sanoa. Volvo tunnetaan autovalmistajana, joka on tehnyt uraauurtavaa ja varmasti menestyksellistä työtä turvallisen autoilun kehittäjänä. Ja mikä parasta, erityisesti viime aikoina Volvo on mainonnassaan ja markkinoinnissaan tuonut tämän turvallisuusteeman ja pehmeät arvot ansiokkaasti esille. Niinpä katsomme, ettei tähän Volvon projektiin mukaan meneminen ole ristiriidassa meidän liikenneturvallisuustyömme kanssa, vaan päinvastoin se tuo synergiaa meidän teemaamme turvallisuutta teille. Ja voimme tänään ilolla todeta, että me olemme lähteneet Volvon kanssa siihen toimintaan, koska ideologia ja markkinointi on hyvin pitkälle samaa. Eli meillähän on ollut tämän kauden myynti-iskelmänä sanonta, turvallisuudella ei ole hintaa. Tähän turvallisuuteen päästään yhtenä osana sillä, että ollaan mukana kilpailutoiminnassa. Kasitetaan renkaita äärimmilleen ja hyödynnetään sieltä saatu tietotaito vakiorenkaisiin. Tätä kautta varten olemme saaneet hankituksi Volvo-tiimille renkaat, jotka edustavat todellakin viimeistä tietotaitotasoa, jota meillä on. Ne ei ole mitään hyllytavaraa, vaan ne on huippuluokan viimeisiä ratarenkaita. Ja kauden aikana tullaan käyttämään erilaisia kumiseoksia riippuen radasta ja lämpötiloista ja auton säädöistä ja näin poispäin.
Se lyhyesti, ja kauden aikana ilmeisesti tulemme toimittamaan enemmän tämän rengaspuolen informaatiota. Se tulee ehkä kaikille tiimiläisille vähän tutummaksi, ja voidaan vain todeta, että toivottavasti tämän tiimin iskulausena tulee olemaan, että vauhdilla ei ole rajaa. Kokis on Suomessa sponsoroinut etupäässä erilaisia massa- ja yleisölajeja, joissa on päätavoitteena ollut valtakunnallinen peitto ja katto. Tänä päivänä kuitenkin autourheilu on sellaisessa nousussa. Suomalaisethan on tunnetusti autourheilun kanssa, ja tietyt menestykset tietyillä radoilla on tähän ollut vaikuttamassa. Myös nimenomaan rataurheiluun pystytään tänä päivänä enemmän satsaamaan, ja rataurheilu kiinnostaa enemmän ja enemmän yleisöä. Tämän takia mekin ollaan mukana. Näin siirrymme takaisin radalle, jossa vieraat pääsivät nauttimaan Volvo-tiimin nopeiden autojen kyydistä. Työasiat varmasti unohtuivat ja ajatukset risteilivät pelonsekaisin tuntein autojen lähtiessä kiertämään rataa. Pelko oli kuitenkin turhaa, sillä ovathan Volvo-tiimin 3 kuljettajaa maamme huippuja ja autot ovat tunnettuja turvallisuudestaan. Kysyimme kuljettajien tavoitteita ja mietteitä autojen suhteen. No kyllähän tavoitteet on niin asetettu, että Suomen mestaruutta ja sittenhän ajetaan se Pohjoismaiden mestaruutta ja tietenkin mahdollisimman hyvä sijoitus sieltä. Entäs EM? Se on kyllä ihan arvoitus EM. Millä lailla tämä uusi auto eroaa viimevuotisesta? Kyllä se eroaa valtavan paljon. Esimerkiksi jarrut, nehän on aivan toisenlaisia. Että nyt mä ajoin siellä ehkä 10-15 kierrosta äsken, ja se mitä mulla oli hankaluuksia oli, että mä niinku jarrutin samassa paikassa missä vanhalla autolla ja vaihtoin samassa, kun tämä ensin tässä on niin hyviä jarruja ja sitten tämä kone on erilainen, tämä kiertää niin valtavan korkealla, tähän kiertää jotakin 8000 kierrosta, kun se vanha kiersi joku 5,5–6,000. Niin nyt oli pientä se, että kun mä oon ajanut tämän rata ennen niin valtavan paljon noin, ja mä muistan just ne kohdat, missä mun pitää jarruta ja missä pitää vaihtaa, ja nyt ne ei stemmaa enää tämän auton kanssa, että siinä saa pikkasen ajaa. Täytyy nyt totutella vaan siihen ensin, että kyllä se auto, huomattavastikin auto on nyt ensin aluksi, ja voimakkaampi auto, isompi auto, että täytyy nyt kaiken kaikkiaan totutella vaan todella tiiviisti siihen. No mitkä on tämän vuoden tavoitteet? Mahdollisimman hyviä kilpailuja ja sijoittua niissä ihan kärkeen. Onko nämä kaikki teidän 3 Volvoa, niin onko nämä ihan niin kuin yksi yhteen vai? Ei nämä ole ihan, että tässä on oikeastaan 3 sukupolven moottoreitakin esimerkiksi. Että Junnun autossa on ensimmäisen, tässä on toisen ja Leiffillä on 3. sukupolven. Onko niissä tehojen kanssa jotain tekemistä? No niissä on tietokonetekniikka menee eteenpäin aina jatkuvasti näissä moottoreissa. Alustaltaan autot on samoja? Alustaltaan ovat samoja kaikki. Näin jätämme Kemoran moottoriradan ja siirrymme kauden toiseen SM-osakilpailuun Ahveniston moottoriradalle Hämeenlinnaan. Volvo-tiim oli järjestänyt ratavarikolle vierailleen hyvät puitteet seurata kilpailupäivän tapahtumia. Mekaanikot tekivät viimeisiä tarkistuksia ennen aika-ajoa. Huomatkaa pienenä erikoisuutena paineilmalla toimivat kiinteät tunkit, kätevää, eikö totta? Takaluukku on tämän näköinen, kaikki hyvin suunniteltua ja käytännöllistä. Annetaanpa tallipäällikkö Martti Haalin kertoa eräs tarina Volvon turvallisuudesta. Erittäin turvallinen sellainen, ja Robert Fisk teki tarkalleen samanlaisella autolla, ilmeisesti matkailuautojen eli vakioautojen maailmanennätyksen. Hän nimittäin onnistui polaroimaan tällaisen auton 270 km/h vauhdissa. Auto pyörähti 14 kertaa ympäri.
se auto on edelleen yksi meidän nopeimpia kilpa-autoja. Se on edelleenkin käynnissä tehtaalla testiautona ja sitä ei mistään näe, että se on ollut sellaisessa kolarissa mukana. Ja se on osoituksena siitä, että tämä peruskonstruktio on erittäin turvallinen, erittäin hyvä. Sunnuntai-päivä kello 12.00. Volvo-tiimin kuljettajat valmistautuvat aika-ajoon. Ensimmäisen kierroksen kilpailijat käyttävät renkaiden lämmittämiseen, jotta saataisiin mahdollisimman hyvä pito. Aika-ajon tarkoituksena on ajaa mahdollisimman hyvä kierrosaika, sillä se ratkaisee paikan lähtöruudukossa itse kilpailuun. Miten sitten aika-ajo meni? Kysyimme sitä tämän Volvon numero 242 kuljettajalta Juhani Koskiselta. No näyttää aika lupaavalta tässä vaiheessa. Toivottavasti kilpailussa menee hyvin. Auto toimi kyllä kivasti ja rata oli hiukan liukas ja mielestäni sain suht koht hyvän ajan. Tiimin toisen kuljettajan Leif Viikin mietteet. Se oli tosi tiukka sillä, että mehän ollaan 3 autoa, joka on todennäköisesti puolen sekunnin sisällä. Ja henkilökohtaisesti mulla on 3. aika ja tämä mun toinen tallikaveri, sillä on toinen ja sitten meidän kilpailijalla on paalupaikka. Onko Tuisku Urpialalla mielessään autonvaihto Volvoon tai ehkä tässä jutellaan vain tulevasta kilpailusta? Kuvan kauniiden Volvojen lisäksi paikalla oli myös muuta kauneutta. Nätit tytöt hoitivat mallikkaasti ruoka- ja virvoketarjoilun. Kotiin viemisiksi vieraat saivat Volvo-tiimin PR-asusteita. H-hetki alkaa lähestyä. Heikki Salmenautio neuvottelee tallipäällikkö Martti Haalin kanssa kisan taktiikasta. Volvo-tiimin autot ovat valmiina toiseen SM-osakilpailuun. Aika-ajon toiseksi nopein Juhani Koskinen. Millä mietteillä itse kilpailuun? No voitosta lähdetään ajamaan, se on selvä asia. Taktiikka sitten muodostuu tuolla radalla, kun lähtö on tapahtunut. Ja sitä on vaikea laatia näin etukäteen ja toteuttaa radalla. Pahimmat vastustajat. Kaikki, ketkä viivalle asettuu. Näin on lämmittelykierros ajettu ja kilpailijat saapuvat lähtöruutuihin. Leif Viik, miltä näyttää tuleva kilpailu? Kyllä se näyttää aika hyvältä, mutta se on niin vaikea niin ennakoida näin, että mitähän siitä oikein tulee, mutta hyvältä näyttänyt. Ja ruutulippu heilahti lähdön merkiksi. Ahveniston ensimmäinen kaarre on yleensä vaikea. Autojen syöksyessä sinne yhtä aikaa, ja niin on nytkin. Jarmo Sukava työntää kamarollaan aika-ajon toiseksi nopeimman Juhani Koskisen Volvon poikittain. Taitaa olla Junnun kisa ajettu. Arpiainen pääsee karkuun, kun muut kuljettajat väistelevät radalla pyöriviä autoja. Myös Leif Viik on vaikeuksissa joutuessaan väistämään hiekalle. Ero kärkeen kasvaa. Törmäyksen kohteeksi joutunut Junnu Koskinen pääsee matkaan. Ylivoimaisessa johdossa tulee Mika Arpiainen autolla, jossa on käytetty tämän päivän Formula 1-teknologiaa. Seuraavaksi Pekka Korkeakoski Ford Sierra Cosworth, Heikki Salmen autio Volvo 240 Turbo ja Harri Ruusu Rover Vitesse. Suoran mutkaan tultaessa kärki on edelleen sama. 5. on Jarmo Sukava Kamarolla, Leif Viik on noussut 6. 7. Tuisku Urpiala BMWllä ja 8. samalla merkillä Seppo Palmi.
Uusi kierros, 4 kärki edelleen sama, mutta tämän mutkan jälkeen ajaa Harri Ruusu suoraan varikolle Syy sähkölikaan. Kärki on nyt siis Arpiainen, Korkeakoski, Salmenautio. Leif Wijk nousee rajusti, nyt jo 4. Arpiainen vetää edelleen letkaa. Wijk Volvollaan on jo toisena. Salmenautio edelleen 3. Pekka Korkeakoski alkaa sierrallaan jäädä. Edelleen Mika Arpiainen johdossa. Ero Leif Wiikiin pienenee koko ajan. Heikki Salmenautio varmasti 3. Arpiainen tulee sieltä ensimmäisenä. Joutuu Arpiainen ajamaan tosissaan. Leif Wijk on aivan imussa, mutta mahtaako löytyä Volvolle ohituspaikkaa? Salmenautio varmistelee 3. sijaa. Pekka Korkeakoski ja Junnu Koskinen käyvät omaa kisaansa. Näin alkaa viimeinen ja ratkaiseva kierros. Pystyykö kisan nopeimmat kierrosajat ajanut Leif Wijk ohittamaan Mika Arpiaisen? Heikki Salmenautio 3. Näin tullaan maaliin. Mika Arpiainen ottaa hiuksen hienon voiton Leif Wiikistä. 3. tulee hienolla ajollaan Heikki Salmenautio. Näin ovat parhaat palkintopallilla. Ja 3. Heikki Salmenautio. Järjestö Ruoa, Volvo 240 Turbo. Ja tästä tulee sitten myöskin tulevaisuudessa mielenkiintoista katsottavaa tuolla muualla. Näin siirrymme kauden 3. SM-osakilpailuun, Kemoran moottoriradalle. Rata sijaitsee Vetelissä Pohjanmaalla ja on rakennettu pääosin talkootyönä. Vaikka katsomotilat eivät vielä ole valmiit, tarjoaa rata hyvät kilpailun seuraamismahdollisuudet katsojille. Ennen kuin kilpailijat pääsivät radalle, tekivät mekaanikot Volvon varikoteltassa erilaisia säätöjä ja tarkistuksia. Nyt oli näytön aika. Olihan kyseessä Wiikin, Koskisen ja Salmenaution kotirata ja katsomoissa paljon tuttuja odottamassa Volvoilta hyvää tulosta. Totuttuun tapaan Volvo oli kutsunut vieraitaan myös tänne Kemoraan ja varikon yleisilmettä koristivat sinivalkoiset Volvon tiimitakit. Edellisenä päivänä ajettiin aikaa jo ja parhaan ajan ajoi Leif Wijk. Tässä hänen mietteensä.
No kyllä se mukavalta tuntuu. Että sehän näyttää pikkasen ehkä osviittaa. Paalupaikka on aina paalupaikka. Kuinka tärkeä Kemoran radalla on esimerkiksi startti? Kyllä se on niinku muissa radoissa, että kyllä se on hyvin tärkeää. Vaikea onko jää perän alusta. Onko radalla hyviä ohituspaikkoja? Siinä on ehkä 2 paikkaa, mutta ne ei ole mitään erikoisen hyviä. Että jos on tasaväkisiä autoja, niin se on vaikea ohi päästä. Ahvenistolla kolhituksi joutunut Junnu Koskinen ajoi täällä aika-ajon 3. Millä taktiikalla kilpailuun? Me ajetaan tänään Kemorassa Volvoilla voitosta. Joku Volvo meistä voittaa. Saa nähdä nyt, kuka se meistä on. No, sulla oli aamulla vähän teknillisiä ongelmia perän kanssa tässä. Kaikki on nyt kunnossa. Kyllä, kaikki on kunnossa. Loistavassa kunnossa. Sopiiko Volvo paremmin Kemoraan kuin esimerkiksi Ahveniston radalle? Mä oon sitä mieltä, että Volvo sopii jokaiselle radalle erikoisen hyvin. No niin, Heikki Salmenautio. Ahvenistolla ajoit hienon kisan 3. Uskallatko ajatella täällä voittoa? Voittoon pyritään joka kisassa. Mulla meni aikaa jo eilen suhteellisen mukavasti, mutta meillä oli pikkusen ongelmia vielä silloin alustan kanssa. Ja nyt on tehty eilen illan aikana muutoksia jonkun verran ja aamulla harjoituksissa auto tuntui jo paljon paremmalta. Että kyllä mä ihan toiveikkaana kisaan lähdin. Sopiiko Kemoran rata paremmin teidän tiimin autolle kuin esimerkiksi Ahvenisto? No Ahvenistolla meillä oli vielä silloinkin auto pois säädöistä, että kyllä tää tuntuu, että tää sopii kyllä suhteellisen hyvin. Ja sitten siirrymme itse kilpailuun. Johdossa Arpiainen Salmenautio ohittaa Viikin ja siirtyy toiseksi. Neljäntenä Junnu Koskinen Volvolla, 5. Sukava Camarolla. Näin alkaa olla ensimmäinen kierros täynnä. Ja tähän mutkaan valuvat Junnu Koskisen voitonhaaveet auton liukuessa hiekalle, mutta onneksi tehokas Volvo nousee takaisin radalle ja Junnu pääsee jatkamaan kisaa. Uusi kierros. Viik ja Salmenautio käyvät kovaa kisaa. Viik työntyy rinnalle ja menee ohi. Arpiainen vetää letkaa, Viik toisena, Salmenautio 3. Sukava 4, Nils Gustav Viik 5. Junnu Koskinen ulosajon seurauksena luokkansa 9. Tämä Kemoran moottorirata on mielenkiintoinen pitkine suorineen ja monine kurveineen. Vauhtia ei täältä puutu. Onhan tämä Suomen nopein rata. Arpiainen tulee renkaat savuten. Perässään Viik ja Salmenautio. Nyt näyttää siltä, että Viik saavuttaa Arpiaista. Ja on nyt aivan imussa.
Muut alkavat jäädä heistä. Kärkipari alkaa mennä menojaan. Kyllä tästä kilpailusta taitaa tulla näiden kahden kilpailijan välinen kamppailu. Viik käyttää radan oivallisesti hyväkseen jahdatessaan arpiaista. Salmenautio varmasti kolmantena, mutta kärkiparille jo vähän jääneenä. Loistavasti ajanut Leif Viik on ohittanut Mika Arpiaisen ja näyttää siltä, että eroa tulee koko ajan lisää. Leif Viikin kannattajat ovat varmasti innoissaan. Viikin Volvo on täysin sarjavalmisteinen auto ja se on luokkansa nopein ratavolvo maailmassa. Koneen teho on noin 350 hevosvoimaa ja auto kulkee välityksestä riippuen yli 250 kilometriä tunnissa. Näin on kärki menossa viimeiselle kierrokselle. Tilanne on tällä hetkellä Viik, Arpiainen, Salmenautio, Nils Gustav Viik, Ruusu, Korkeakoski, Palmroth. Kisassa 4. sijaa pitänyt Jarmo Sukava on kärsinyt rengasrikon ja kisa on ohi. Mika Arpiaisen viimeiset ohitusyritykset, mutta Leif Viik ei tee pienintäkään virhettä. Hän on päättänyt tänään voittaa ja sen hän myös tekeekin. Heikki Salmenautio ajaa täällä hienosti kolmanneksi. Tässä kisan parhaat Leif Viik ja Volvo 240 Turbo. Onneksi olkoon Leif Viik loistavan voiton jälkeen. Oliko kovan työn takana? No ei se helppo ollut, että kyllä siellä töitä sai tehdä koko aika, että sanotaan, että kun Mika pääsi siellä alussa karkaamaan, kun mä putosin kolmanneksi ja sen jälkeen mä sain taas ajaa hänet kiinni ja sittenhän se ohitus tuli joku, olisikohan se 6-7 kierroksella ja sen jälkeen mä ajoin ehkä yksi kierros suhkoot nopeasti ja ne loput oli pikkasen sitä varmistelua, että Mikahan oli takana, mutta mulla oli se niinku peilissä. Onneksi olkoon Heikki Salmenautio 3. sijasta. Oliko rankka kisa? Oli. Kova oli kisa ja täysillä piti ajaa loppuun asti. Oliko siellä vähän äänästä, kun sun auton kyljessä on jotain renkaiden kuvia? Joo, tuo ensimmäinen mutka oli, että siinä oli pieni kylkikosketus. Näin alkaa Leif Viikin voiton juhla champagnen ruiskutuksella, josta osansa saavat sekä yleisö että tiimin mekaanikot. Tilanne 3 ajetun SM-osakilpailun jälkeen ryhmässä A yli 2000 kuutiota on seuraava. Johdossa Mika Arpiainen 31 pistettä, toisena Leif Viik 29 pistettä ja Heikki Salmenautio kolmantena 22 pisteellä.
Miltä tällainen niin epämääräinen muhkurainen katurata oikein tuntuu? No kyllä se vähän kapealta tuntuu ja kuitenkin nopeudet on aika korkeat täällä, että ne suorat on suhkot pitkät, että pääsuoraan 700 ja sitten käännetään ylös ja on loiva pitkä suora, joka on 750 metriä, että kyllä ne nopeudet täällä kasvaa, mutta kuitenkin se on hyvin kapea. No kyllä mä oon tykännyt aina katuradasta kovasti, mutta tää nyt saisi olla muutamilta osiltaan hiukan paremmassa kunnossa. Tässä pääsuoran jälkeen jarrutuksessa on heittoa vähän liian paljon, että se saattaa tehdä tilanteita vakaviksikin. Joo, tuo pääsuoran pää on kyllä hirvittävä, mutta kaipa tämmöiselläkin pitää yksi kisa ajaa. Ei mä tästä niin tykkää, mutta yksi kisa muiden joukossa. Kauden 5. rata-autoilun SM-osakilpailu ajettiin Seinäjoella Kapernaumin teollisuusalueella. Suomen muista radoista poiketen tämä on ainoa katurata. Sen pituus on 2130 metriä, joka muodostuu 4 suorasta ja 4 vain oikealle kääntyvästä kaarteesta. Ennen varsinaista kilpailua kuljettajilla oli mahdollisuus testata autoja radalla vapaan harjoittelun muodossa. Edellisenä päivänä ajettiin aika-ajo ja Volvo-tiimin nopein oli Leif Wijk, jonka aika oikeutti toiseen sijaan tässä luokassa. Tässä kiidetään lähtösuoraa, jossa autojen nopeus nousee yli 200 kilometriin tunnissa. Harjoitusten nopein Mika Arpiainen seurasi tarkasti kello kädessä Volvoten kierrosaikoja. Näin on vapaa harjoitus päättynyt ja Volvot menevät takaisin parikkotelttaansa. Nyt alkaa mekaanikkojen osuus. Kun tällä tasolla ajetaan, kaikesta pidetään kirjaa. Erittäin tärkeää on jokaisen ajokerran jälkeen mitata renkaiden lämpötilat, koska näin saadaan tieto parhaasta mahdollisesta kumiseoksesta itse kilpailuun. Erikoisuutena Volvo-tiimin autoissa on pyörän kiinnitys, vain yhdellä mutterilla. Mutta 57 kilon voimalla varmistetaan lukitus. Kuten huomaatte, ei aukea helposti. Sampo-yhtiöltä saatu maskotti Snoopy oli myös saapunut seuraamaan kisoja. Tällä kertaa kuitenkin Leif Wiikin siviiliauton sisältä. Tuttuun tyyliin paikalla oli paljon kutsuvieraita, jotka tässä nauttivat Volvo-tiimin vieraanvaraisuudesta ja aurinkoisesta säästä. Lounaan jälkeen heillä oli tilaisuus tutustua tiimin kalustoon sekä jutella kuljettajien kanssa tulevasta kilpailusta. Monet vieraista halusivat ikuistaa oman suosikkinsa filmille. Näin H-hetki lähestyy. Koko päivän aurinkoisena pysynyt ilma muuttui juuri A-ryhmän ison luokan valmistautuessa lähtöön. Vettä tuli vähän aikaa kaatamalla ja sekoitti varmasti monen kilpailijan etukäteen tekemät rengasvalinnat. Ensimmäisenä tulee lämmittelykierrokselle Mika Arpiainen BMW M3. Häntä seuraavat Leif Wijk Volvo 240 Turbo, Tarmo Laine BMW M3, Pekka Korkeakoski Sierra Gosford, Nikke Wijk BMW 635, Harri Ruusu Rover Vitesse, Heikki Salmenautio Volvo 240 Turbo, Seppo Palmroth BMW 635 ja Juhani Koskinen Volvo 240 Turbo. Ison luokan perään starttasi samassa lähdössä A-ryhmän pienempi luokka. Kysyimme Leif Wiikiltä, minkälaisia ohituspaikkoja tältä radalta löytyy. No, jos autot on tasavertaisia täällä, niin aika huonot ne ohituspaikat on täällä, mutta mähän nyt kuitenkin lähden ensimmäisestä rivistä ja sehän on kuitenkin niin kun, se on tärkeä asia. Näin on lähtö tapahtunut. Parhaimman startin saa Mika Arpiainen. BMWtä ajava Tarmo Laine ja Leif Wijk tulevat rinta rinnan pellit polisten. Hyvin nousee sisältä viimeisestä rivistä lähtenyt Heikki Salmenautio. Samoin Pekka Korkeakoski, joka nousee toiseksi. Ja sitten alkaa tapahtua. Tarmo Laine liukuu muiden eteen poikittain, mutta pahemmilta vaurioilta vältyttiin kuljettajien onnistuttua väistämään hänet. Ainoa mitä tässä kului oli aikaa ja vähän peltiä.
Mitä mahtaa miettiä Volvon tallipäällikkö Martti Haal? Ensimmäisenä tulee Mika Arpiainen. Häntä seuraava Pekka Korkeakoski yrittää liikaa ja Heikki Salmenautio siirtyy toiseksi. Hänet ohittaa myös Harri Ruusu Roverilla. Ruusun perässä 5. Seppo Palmroth BMW:llä. Sumaan juuttunut Leif Wijk 6. 7. tallikaveri Junnu Koskinen Volvolla ja 8. Nils Gustav Wijk BMW:llä. Näin alkaa uusi kierros. Kärjen järjestys on edelleen sama. Pekka Korkeakoski ja Leif Wijk käyvät kovaa kamppailua 4. sijasta. Wijk ajaa aivan Korkeakosken imuun. Suoralla nousee rinnalle ja ohi. Pienemmän luokan kilpailijoita ohitetaan jo kierroksella. Salmenautio varmasti toisena, Leif Wijk yrittää ulkokautta ohittaa Harri Ruusun ja Junnu Koskinen menee hienosti sisäkautta ohi Seppo Palmrothin. Saman tekee Tarmo Laine Nikke Wiikille. Arpiainen vetää joukkoa. Heikki Salmenautio toisena. Leif Wijk noussut hienosti 3. Junnu Koskinen on ohittanut Pekka Korkeakosken ollen 4. 6. olevalla Tarmo Laineella on aivan omat ajolinjat. Kolmen kärki on karannut jo muilta. Rata alkaa kuivua, joten sliksit olivat oikea valinta tähän kilpailuun, kuten kärki oli valinnutkin. Ja näin lähdetään kilpailun viimeiselle kierrokselle. Tallikaverukset Salmenautio ja Wijk käyvät kovaa kamppailua toisesta sijasta. Leif Wijk yrittää ohittaa Heikki Salmenaution ja onnistuukin siinä. Neljäntenä Junnu Koskinen. Voittajana maaliin ajaa Mika Arpiainen, toinen Leif Wijk Volvolla, 3. Heikki Salmenautio Volvolla ja 4. Junnu Koskinen niin ikään Volvolla. Kilpailun loputtua kysyimme Volvo-tiimin kuljettajilta ensimmäisen kaarteen tapahtumista. Oli pikkasen ahdasta, että se oli kai odotettu kyllä, mutta mun mielestä ehkä vähän turhan ahdasta tuli. Et siellä oli vissiin vähän niin kuin liian ahneutta tuohon mutkaan mennessä. No kyllä, ja siinä ehkä niinku pelattiin 2 eri tallien peliä siellä ja niillä se onnistui hienosti tämä. Taas kerran joo, siellä oli jo osittain ojan päällä tuolla ekamutkassa, mutta selvittiin. Oliko liukasta ensimmäiset kierrokset? Oli se aika liukasta, että kyllä jarruttaa joutui paljon aikaisemmin kuin normaalisti kuivalla ja se oli ihan koko kisan läpi. Teillä oli kaikilla sliksit alla ja... Oli joo, kaikilla oli nyt tällä kertaa. Ja se oli oikea valinta? Oli, ehdottomasti. Mä otin sen vaan mahdollisimman varovasti, koska keli oli märkä ja autoja paljon ja aavistin, että mahdollisesti jotain pahaa siellä sattui. Pyrin vaan suureen varovaisuuteen, että pääsen ainakin jatkamaan matkaa.
Näin siirrymme Kemoran moottoriradalle, jossa ajettiin Suomen ainoa rata-autoilun kestävyyskilpailu, 500 kilometrin ajo. Yleisöä oli paikalla runsaat 15 000. Miten näkee tämän kilpailun tulevaisuuden radan toimitusjohtaja Karl Dalpakka? Meillä on sellainen 5 vuoden suunnitelma, jota kokeillaan nyt parantaa systeemit vuosi vuodelta, että saadaan sekä yleisö että ajajat ja kaikki viihtymään. No niin, Leifik. Jälleen kerran olemme Kemorassa, ajetaan pikkusen erikoislaatuista kilpailua. 500 kilometrin ajo, 2 kuljettajan voimin. Mitä sä tykkäät tällaisesta kilpailusta? Tämähän on mulla aivan uutta, mutta mähän pidän sitä kovasti, että tästähän saa valtavan paljon kokemusta. Mitä sä luulet, että täällä kun ajetaan näillä niin sanotun Supersalon luokan ja A-ryhmän autoilla samassa lähdössä ajetaan yleiskilpailun voitosta? Onko A-ryhmän autolla mitään mahdollisuuksia tällaisia 600-700 hevosvoimaisia amerikkalaisia autoja vastaan? Varmasti A-ryhmän autolla on hyviäkin mahdollisuuksia ja se Supersalon auto, sehän on ehkä nopea alussa, mutta sehän on kysymysmerkki, että pystyykö ne pitämään minkälaista temppua, kun on ajettu vähän aikaa. Ja esimerkiksi niin meidän auto, sehän on rakennettu nimenomaan tällaisia pitkiä kilpailuja varten, että mä uskon kyllä, että kun on 185 kierrosta takana, niin me ollaan varmasti kärjessä mukana. Näin valmistaudutaan kilpailuun muutamalla lämmittelykierroksella. Master-auto ajaa kilpailijoiden edellä niin kauan, kunnes kilpailijat ovat järjestäytyneet oikeille lähtöpaikoille. Startti tapahtuu lentävänä siten, että Master-auton katolla vilkkuva keltainen valo sammuu ja vihreä syttyy, jolloin se ajaa radan sivuun kilpailun alkamisen merkiksi. Johtopaikan on ottanut odotetusti Robert Lappalainen Amerikasta hankitulla Camarolla. Tiimikavereina olivat Willie the Rip ja Juan Manuel Fangio toinen. A-ryhmän johdossa Volvo 240 Turbo, jota ajaa ensimmäisenä ajovuorossa ollut Ulf Granberg. Mitkä ovat mietteet Volvo-tiimin toisella kuljettajalla Leif Viikillä ennen omaa ajovuoroa? Mukavaltahan se ainakin tässä vaiheessa, että Ulfian on kai tällä hetkellä 5. tilalla ja kaikki näyttää hyvältä. Sitä vastoin Onni Kreivillä ja Martti Kankaalla oli harmeja alkuvaiheessa takapyörän irruttua. Kun 40 kierrosta oli ajettu, johti kilpailua pari Helge Schnapp Mikko Sundström Opel Mantalla, jossa on muuten BMW M1 486 hevosvoiman moottori. Yksi kilpailun ennakkosuosikeista suomalais-amerikkalainen Camaro-tiimi joutui keskeyttämään. Mikä oli syy, Robert Lappalainen? Meni kytkin. Se alkoi jo alussa luistamaan ja mä yritin sitä säästää, mutta tossa sitten se ei se kestänyt. Tässä näyte kilpailun nopeimmasta varikkotoiminnasta. Kuljettajan vaihto, tankkaus ja uudet renkaat 36 sekunnissa. Kaikki muut pelaa kuin enkeli saatana, mutta se kiehahti nestikä. Heti alussa. Nämä olivat Harri Ruusun kommentit ajosta Roverilla ilman ohjaustehostajaa. Näin on Mikko Sundströmin ajovuoro loppunut ja Helge Schnapp siirtyy ohjaimiin.
Varikolla riitti huoltohenkilökunnalla toimintaa. Tämä näyte on Juha Pakarin ja Peter Sandénin Camaron renkaan vaihdosta. Kilpailu etenee ja johtopaikalla edelleen Helge Snapp, Mikko Sundström. Toisena Jyrki Bähi, Nils Gustav Wijk, BMW M1. Kolmantena Camarolla Juha Pakari, Peter Sandén. Neljäntenä ja A-ryhmän johdossa Volvo 240 turbolla ajava Ulf Granberg, Leif Wijk. Volvon tallipäällikkö Martti Haal oli tyytyväinen. Ulf Granberg ajaa jatkuvasti huippuaikoja 1.16 pintaa. Paremmin ei voisi mennä. Rallycrossin Euroopan mestari Matti Alamäki ja rallipuolelta tuttu Timo Tuumi olivat vuokranneet Volvon tehtaalta tähän kilpailuun A-ryhmän Volvo 240 turbon. Sebastian Lindholmilla on ongelmia takapyörän kanssa. Vika saadaan kuitenkin korjatuksi ja Sebastian pääsee jatkamaan kilpailua. Tähän loppuu kisassa kolmantena olleen Juha Pakarin ja Peter Sandénin matka. Camaron kytkin on sanonut itsensä irti. Myöskin Volvo-tiimillä on ongelmia. Mitä autossa sitten on vialla, sitä huoltomiehet yrittävät selvittää. Vaihdelaatikon kanssa jotakin ongelmaa, että kolmonen häipyi ensin ja sitten lopuksi mä en saanut enää mitä vaihtaa. Kuvan kaunis Jyrk Bähin BMW M1 vaihtoi myös kuljettajaa. Nyt ajovuorossa Nikke Wijk. Jari Koiranen ja Tomi Luhtanen ovat saaneet Mazdan vaihdelaatikon vaihdettua ja ovat kilpailussa 15. Ulf Granbergin ja Leif Wiikin Volvo kiertää rataa pelkällä viitosvaihteella. Harri Ruusun Roverista hajosi perä ja matkanteko oli jätettävä kesken. Sebastian Lindholmin huolet jatkuvat. Huolto unohti lukita konepellin ja varikkokäynti oli jälleen edessä. Näin tulee Volvo vielä kerran varikolle ennen kilpailun loppua. Kuskia vaihdetaan, bensaa lisätään ja suoritetaan vain nopea auton tarkistus. Kuten huomaatte, kaikki toimii, kun ammattilaiset ovat asialla. Koska autossa on käytössä vain suurin eli 5. vaihde, joudutaan auto työntämään liikkeelle. Kovan urakan tehneelle Ulf Granbergille maistuu juotava. Ja niin alkaa Kemora 500 lähestyä loppua. Kärkiauto ehtii kiertää vajaan 4 tunnin aikana rataa 185 kierrosta. Vihdoin maalilippu heiluu kilpailun voittajaparille Helge Snappille ja Mikael Sundströmille. Toiseksi tullut pari Jyrk Bäh ja Nils Gustav Wijk jäi näinkin pitkässä kilpailussa vain puoli kierrosta. Volvo-tallissa oltiin myös tyytyväisiä. Tulihan Volvolle A-ryhmän toinen sija ja yleiskilpailussa oltiin hienosti 4. Miten hyvin pari Granberg Wijk olisikaan pärjännyt ilman laatikon rikkoutumista? Missä vaiheessa vaihdelaatikko sitten rikkoontui?
Joo, se meni silloin, olisikohan se joku 6-70 kierros, kun se Ulf Granberg tuli sisään ensimmäinen kerta vaihtamaan. Ja mä ehtin ajaa ehkä joku 10 kierrosta, niin alkoi vaihteet mennä valtavan huonosti päälle ja kolmonen oli ensimmäinen, joka sitten häipyi. Ja mä ajattelin, että mä tuun sisään sitten varikoon, mutta hetken päästä niin mä en saanut enää mikä vaihde päälle. Ja lopuksi mä sen sain vitonen ja etsin tänne varikolle ja tehtiin sen pikakorjaus ja Ulfi jatkoi ja ajoi sillä vitosella ja jonkun verran ja sitten vaihdettiin taas ja mä ajoin sen loppuun sitten, että yhdellä vaihdella ajettiin vaan. Mihin meet kytkin kestiä? Joo, me ei käytettiin sitä kytkintä, vaan siinä kun tullaan sanotaan vanhasta osuudesta sisään sinne uuteen, niin siellä mä annoin sen rullata aina. Ja sitten taas päästiin sitä kokonaan ylös, että se kone sai vaan vääntää. No niin, Leif Wik, mitkä on tunnelmat aikaa jo ennen kuin vettä tulee taivaan täydellä? Joo, kyllä kai tää on arvoitus aivan, että mennään nyt kokeilemaan ja katsotaan, että kuinka renkaat pitää. Luuleeko sä, että tulee paha kisa, jos sataa? No katsotaan nyt tämä aikaa jo ensin, että miltä se näyttää, että onko ajat hyvin tasaisia. Niin. Tervetuloa mukaan kauden 1987 toiseksi viimeiseen rata-autoilun SM-osakilpailuun. Jälleen kerran oli Ahveniston moottorirata sateen liukastama harjoituksissa. Edellisen SM-osakilpailun Ahvenistolla pilasi vesisade ja märällä radalla nähtiin rata-autoilussa vähemmän totuttuja kuvioita. Tässä Leif Wikin tyylinäyte. Tässä aikaa, jossa Volvo-tiimi ei jättänyt mitään sattuman varaan, vaan muutaman ajetun kierroksen jälkeen kukin 3 autosta kävi varikolla mittauttamassa renkaiden lämpötilat ja tarkistuttamassa paineet. Oliko rata liukas, Heikki Salmenautio? Kyllä, aika lailla oli liukasta. Mutta ihan mielenkiintoista näinkin. Nyt oli kumminkin tosi sadekeli, että ei tarvitse valita renkaita. Mitä sä luulet, että jos vesisade jatkuu, niin suosiiko se turbottomia autoja enemmän kuin turboautoja? Kyllähän se tietysti pieni etu ehkä heille on turbottomille, mutta kyllä me korjataan potti tänään. Toivotaan, että iltapäiväksi tuo keli kuivaa siitä, että päästään kunnon kilpailuihin. Leif Wik, sulla on hiukan erinäköiset sadekelirenkaat kuin Junnun autossa. Onko ne jotkut puolikelini? Joo, ne on joku intermedia-renkat. Kyllä mulla oli ensin tollaisia samanlaisia. Me kokeiltiin ihan vaan näitä. Me ei ole ennen tällaisia renkaita kokeiltukaan. Niin nyt tulee ehkä... mä uskon, ne on hyvät, mutta nyt on liian paljon vettä. Aika-ajossa oli mukana myös ruotsalainen Volvo-kuljettaja Ulf Granberg, joka on tunnettu jo vuosia varsin nopeana kilpailijana. Täällä Ahvenistolla hän osallistuu huomenna ajettavaan PM-kilpailuun ja on yksi voittajasuosikeista. Tallipäällikkö Martti Haal vaikutti varsin tyytyväiseltä aika-ajon jälkeen. Tyytyväisiä olivat myös vieraat, olihan hienojen Volvojen lisäksi varikolla muutakin kaunista katsottavaa. Näin on startti tapahtunut. Ensimmäisenä tulee suolenkkiin Mika Arpiainen, sitten Leif Wik, Tarmo Laine, Seppo Palmroth, Markku J. Fingerhuus, Pekka Korkeakoski ja Nils Gustav Wik. Kilpailun toisella kierroksella on Leif Wik ajokkinaan Volvo 240 Turbo siirtynyt kilpailun kärkeen. Takana vaanivat kuitenkin vaarallisesti tallikaverukset Tarmo Laine ja Mika Arpiainen. Sierraa ajava Pekka Korkeakoski nousee 4. ohitettuaan Seppo Palmrothin.
Kyllä nyt näyttää kilpailu ratkenneelta. Leif Wikillä on niin iso kaula toiseksi nousseeseen Mika Arpiaiseen ja kolmantena olevaan Tarmo Laineeseen. Neljäntenä Seppo Palmroth, viidentenä sivuluisussa kaasutteleva Harri Ruusu, kuudentena Nils Gustav Wik. Näin on Leif Wik viimeisellä kierroksella ja ottaa tämän osakilpailun voiton. Toiseksi tulee Mika Arpiainen. Kolmanneksi Tarmo Laine. Neljäs on Pekka Korkeakoski. Viides Seppo Palmroth ja kuudes Harri Ruusu. No niin Leifiksi, onneksi olkoon hienon voiton jälkeen. Se oli aika ylivoimainen. Joo, että mähän oli lähdöstä jälkeen toisena ja Mika pyörähti oliko toisella kierroksella ja mähän sain sen sopiva kaula. Mutta mä epäilen, että vaikka ne olisi ollut perässä, niin mun renkat piti niin kerta kaikkiaan niin hyvin, että mulla olisi ollut tosi helppo vielä kiristää tahtia, jos olisi tarvinnut. Ajoiko sä niillä renkailla, mitä sä aikaa, jossa vaihdoit muutaman kierroksen jälkeen, ne semmoiset välimallin kumit? Ei, mä ajoin aivan toisen, ihan sillä slikseillä. Näin olemme siirtyneet sunnuntai-päivään. Tänään ajetaan PM-osakilpailu. Lisäväriä tähän lähtöön tuo nopea ruotsalainen Volvo-kuljettaja Ulf Granberg. Aika-ajot menivät Volvojen osalta hyvin. Miltä tuleva kilpailu näyttää, tallipäällikkö Matti Tässä vaiheessa ainakin niin se näyttää ihan positiiviselta. Meillä on Volvot ihan mukavasti ensimmäisessä ja toisessa rivissä täytteen, eli siellä on Ulf Granbergilla 1.27 ja 18, Leifillä 1.27 ja 20 ja Mika Arpiaisella 1.27 ja 29 ja sitten niin tulee Junnu Koskinen ja Junnu Koskisen jälkeen heti Heikki Salmenautio, eli me ollaan ihan tyytyväisiä. Näin se pitää olla. Lähtövalot vaihtuvat punaisesta vihreäksi. Parhaan lähdön saavat Volvo-kuljettajat Ulf Granberg ja Leif Wik. Junnu Koskinen ja Nils Gustav Wik käyvät kovaa kilpailua kolmannesta sijasta. Viides Tarmo Laine ja kuudes Heikki Salmenautio. Granberg ja Wik käyvät kamppailua ykköspaikasta. Junnu Koskisen ja Tarmo Laineen autot osuvat yhteen ja tässä tulos. Näin Junnun osalta hyvin alkanut kisa jää kesken. Voitosta tässä kilpailussa ajavat ainoastaan nämä kaksi Volvo-kuljettajaa, sillä ero kolmantena olevaan Nils Gustav Wikkiin on jo niin suuri. Heikki Salmenautio käy kovaa kamppailua kolmannesta sijasta. Viidentenä Harri Ruusu. Uusi kierros. Leif Wik yrittää tosissaan saavuttaa Ulf Granbergin, mutta onko yritystä jo liikaa? Kova kamppailu jatkuu edelleen Nikke Wikin ja Heikki Salmenaution välillä kolmannesta sijasta. Kun viimeinen kierros alkaa, on Ulf Granberg saanut rutistettua eron Leif Wikkiin ja voittaa tämän kauden toisen PM-osakilpailun. Leif Wik varmistaa Volvojen kaksoisvoiton.
Kolmanneksi tulee Tarmo Laine BMW:llä, neljäntenä Nils Gustav Wijk BMW:llä ja viides Heikki Salmenautio Volvolla. Toinen Leiffi, Vaasan urheiluautoilija, Suomi Finland, Volvo 240 Turbo. Oliko kova kilpailu, Leif Wijk? No olihan se, mutta sanotaan sellaista reilu paikka ei tullut, mistä mä olisin ohi päässyt siinä alkuvaiheessa. Ja mä ajoin huonoja ajolinjoja siellä ja mun takapyörät kärsi siitä kovasti. Ja mä en enää sit pystynyt enää kerta kaikkiaan, mä en pysynyt enää mukaan. Ja sä lähdet nyt kolmatta, eli viimeistä PM-kisaa ajaa taaskaan, koska sä johdat nyt PM. Juu, ilman muuta, että kyllä lähdetään sinne ja katsotaan sitten, mikä tulos on sieltä. No niin, Junnu Koskinen, teillä oli hurjan näköinen tilanne tässä varikon edessä. Joo, kyllä. Se näytti todella pahalta ja ikävää, että taas minä olin yhtenä osallisena siinä. Ja kaikista ikävintä asiassa on se, että meillä kuljettajilla on niin vastakkaiset ajatukset yhdestä samasta asiasta ja se on ikävää, että siinä joutuu sitten sanoilla niin voimakkaasti yhtä asiaa arvostelemaan ja mä koen sen erittäin ikävänä asiana. Jätän asian ratatuomareiden ja palkintotuomareiden harkittavaksi. Näin valmistautuvat Volvo-tiimin kuljettajat kauden viimeiseen starttiin. No Leifi, millä mielellä kauden viimeiseen kilpailuun? Se voi sanoa vähän haikealla mielellä, kun kausi loppui. Onko sä tyytyväinen nyt menneeseen kauteen? No en mä tiedä. Sanotaan kokonaisuudessa kai mä oon tyytyväinen, mutta kyllähän se, niin se ykköstila, joka lähdettiin hakemaan, niin sehän jäi saavuttamatta. Mutta eiköhän se kuitenkin kokonaisuutta. Tiiminähän se hyvin on toiminut. No ensi vuonna uusiksi. Toivottavasti. Paalupaikalta lähti Heikki Salmenautio Volvolla, vieressään Tarmo Laine ja Junnu Koskinen. Toisesta rivistä startannut Leif Wijk saa unelmalähdön ja ottaa johtopaikan. Toisena on Nils Gustav Wijk, kolmantena Heikki Salmenautio, neljäntenä Tuisku Urpiala, viidentenä kovasti rengasta savuttavalla Camarolla Jarmo Sukala. Tuisku Urpiala ohittaa Heikki Salmenaution ja nousee kolmanneksi. Junnu Koskinen ja Jarmo Sukava käyvät kovaa kamppailua viidennestä tilasta. Uusi kierros. Leif Wijk kasvattaa etumatkaa koko ajan. Toiseksi on noussut Tuisku Urpiala, Nikke Wijk kolmantena, Heikki Salmenautio neljäs. Taistelupari Sukava et Koskinen 5. ja 6. Näin ajaa Leif Wijk kauden viimeisen SM-osakilpailun hienoon voittoon. Toiseksi tulee Tuisku Urpiala, kolmas Nils Gustav Wijk ja neljäs Heikki Salmenautio. No niin Leif Wijk, ainakin tuolta kentän reunalta näytti, että oli helppo kisa. Sä sait unelmastartin ja sä hallitsit ihan alusta loppuun asti. Joo, no ei se. Mä odotin, että ehkä Tuisku tulee niin kun
ahdistamon kovempi, mutta mä en tiedä. Se ehkä tyytyy siihen kakkossijaan ja mä en ajo oikeastaan oma kilpailu vaan, että tarkistin vaan sen välimatkan ja sen kummemmin. Onneksi olkoon SM Prosia kaudella 8-7. Onko sä tyytyväinen tähän kauteen? On. Kokonaisuutena tämä meni ihan niin kuin mä odotinkin. Sen takia, että eka kaus näin kovassa luokassa ja kumminkin tämä panostus on vähän eri luokkaa, kun mä oon yksityisenä osittain ajanut, että on täysin tyytyväinen. No niin, tallipäällikkö Martti Hall, ootko tyytyväinen menneeseen kauteen? Sanotaan näin, että jos me katsotaan voittoja, niin meillähän on tilanne päättyi 4-3 Bemarin hyväksi, niin Volvo on voittanut 3 kilpailua ja se mikä on ollut positiivista, niin on voitettu ne 3 kilpailua ajamalla. Ja tämä kausi on ollut, miten se on vähän ollut niin kuin Suomen kesä, että on vaan sää vaihdellut ja meillä on ollut sään kanssa ongelmia, mutta autothan on pelannut loistavasti, renkaat on pelannut loistavasti ja kuljettajat on ollut hyviä ja ollut hieno kausi. Sääli vaan kun se ei ollut pikkusen pitempi niin, että tämä olisi nyt voitu ajaa niin kuin oikein tosissaan siitä. Mutta kauteen täytyy olla tyytyväinen. Meillä on ollut 350 vierasta näissä meidän tapahtumissa mukana. Ja me ollaan saatu kohtuullisesti palstametriä ja TV on ollut sopivasti mukana. Ja täytyy kiittää sponsoreita, että sponsorit on jaksanut olla mukana tällä tavalla. Ja minusta se on erittäin hyvä tapa niin kun olla mukana tämmöisessä tapahtumassa. Ei tarraa autoa, vaan mukaan itse radalle ja katsomaan, miten se toimii. Jatkuuko Volvo Team kaudella 88? Sitä on kysytty tämän viikonlopun aikana ehkä tuommoisen 300 kertaa, että me tulemme tekemään päätöksen 15.9. siitä, mitä me tulemme tekemään. Me tiedämme, että Volvolla kilpailukalusto on hyvinkin, miten me sanotaan, kilpailukykyinen. Kaikki toimii erittäin hienosti ja ennen kaikkea, kun Tom Wilkinson nyt on tullut mukaan toimintaan, niin se antaa sitten meille lisää uskoa tuohon. Ja nyt Nogarossa ajatut ajat tänään, mitä siellä on ajettu, niin ne on edelleenkin sekunnin hitaampia kuin mitä me ollaan ajettu testeissä, eli edellytyksiä on edelleenkin. Sinä juotat meitä tyttöjä. Ja nyt sitten se parasta. Nyt otetaan